Plastiikkakirurgi Jyri Kullanmaa on Fertilitas yksityissairaalan johtava plastiikkakirurgi ja Plastiikkakirurgia Finnestin pääkirurgi. Hei! Plastiikkakirurgi Jyri Kullanmaalla on suuri proteesivalikoima. Laaja valikoima erilaisia proteeseja varmistaa, että asiakas saa juuri hänelle soveltuvan proteesin. Käytössämme on vesisuihkuavusteinen rasvaimulaite. VAL-tekniikan etuna ovat nopea paraneminen sekä entistäkin paremmat lopputulokset. Potilashuoneissa on WC, suihku, hälytyskello sekä uudet televisiot, joissa on 10 eri kanavia. Fertilitaksen yksityissairaalassa kaikki on uutta, modernia ja vasta remontoitua. Sairaalassa asiakkaamme saavat levätä rauhassa kokeneen henkilökunnan avustamina. Sairaalassa on myös apteekki ja kahvila. Alakerran kahviossa voi piipahtaa vaikka lepäämisen ohessa. Autonkuljettajat huolehtivat turvallisesta matkasta sairaalaan ja satamaan.